Moi moi! Moi! Nyt meillä olisi vihdoin viimeiset Twitch-kanava. Joo, ja toivon mukaan sinne saadaan jo viikonloppuna jotain kivaa pelailua. Jes, eli striimiä olisi mahdollisesti lauantaina tulossa. Joo, ja kanavan nimi on Hedelmäpeli Hullut. Ilman äänpisteitä. Niin, siis osoitteessa ei ole äänpisteitä. Niin, Hedelmäpeli Hullut. Ja vaikka et peli, tällaisesta pelistriimaamisesta välittäiskään, niin sinne voi tulla ihan juttelemaankin meidän kanssa, mm-hmm. että me vastaillaan sitten chatissa. Jep. Eli sinne siis. Yes. Ja laita kanava seurantaan ja totta kai sen saa tietysti tilata. Joo, ja nyt olisi sitten tämmöistä kasinoa tässä näin. Joo. Ja vitosen kasino ja... On hyville aika... numeroille kolike. Joo, siellä on ajoa tommoselle numerolle, joo. Ja päävoitto 250 donaa, ja tää on ihan tämmönen hauska ruletti, se on ihan meikäläisen peli. Ja olisikohan se voitonjakokin pysynyt aika samanlaisena, onhan se. Ei mitään mielikuvaa. No. Ainakin voittoja about suurin piirtein saman verran, eli se on joka neljännessä se voitto. Joo, okei. Eli aletaan sitten raputtelemaan, mutta minkälaisella kolikolla? Tämmönen. Tää tuli meiltä Helsingin fanilta. Jep. Hän oli käynyt Tallinnassa ja sieltä oli tarttunut sitten latvialainen. Ootas kun me koitan saada sen tarkennettua. Niin latvialainen 2 senttiä. Jep. 2 senttisiä ei meillä täällä Suomessa ole käytössäkään. Ei oo. Tai saa niillä maksaa. Joo, hintataso on sen verran kova noihin muihin euromaihin verrattuna, että... Ykkös- ja kakkossenttisillä ei paljon täällä tee, mutta onhan semmosia niin kuin meillä Suomessa on. Onhan niitä hintoja. Mä luulen, että se on se vanha perinne, että eihän meillä koskaan ollut sitä 10 senttiä. Niin, mutta mä mietin sitä kolikkoa. Tai siis 10 penniä pienempää. Joo, alan vaan raaputtelemaan, niin mä selitän, kun silloin kun nämä eurot tuli, niin vähän sitä ennen, niin oli jaossa. Niitä sai kioskilta ostaa muistaakseni semmosia... muovipusseja, missä oli pakattu jokaista eurokolikkoa, sitten 1 suomalaista kolikkoa ja siellä oli sitten niitä suomalaisia 1 ja 2. Ja muistan saaneeni sitten vanhemmiltani sellaisen joululahjaksi siskoni sai myös. Ja nythän ne on kuumaa keräilykamaa sitten ne suomalaiset 1 ja 2. Hei. Ei tullut yhtään mitään siitä. Jah. Ylläri pylläri. Sitten pitäisi saada 2 samaa. Ei näytä samalta se. Sieltä tulee kuitenkin 3 euron merkkiä. Toikin kelpaisi. Mm-hmm. No nyt menee vähän vaikeeksi. 2 summaa jäljellä ja näyttää vähän siltä, että... Ai, katos. Tää on se 500. Niin se taitaa olla. Sä sen tiesit. Nää on niin hyvä. Mitäs mä saan, että mä veikkasin oikein? Sä saat pusun vaikka. Joo, mutta hei, Twitch-kanava Hedelmäpeli Hullut sinne seurantaa vaan. Ja sinne tulee säännöllisen epäsäännöllisesti sitten striimiä, että ilmoitukset vaan käyttöön. Joo. Jep, moi moi! Moi moi!